On vuosi 2021 ja uudet tuulet puhaltaa entisillä lupauksilla. Me aloitetaan yhteistyö True Hockeyn kanssa luistin puolella. Peräti 73% NR-veskereistä pelaa True luistimilla ja mekin halutaan laittaa ne testiin. Pitemmittä puhetta, lähdetään skannaamaan meidän jalat ja sit laitetaan custom luistinta tilaksi. Suuhoki Suomen edustaja Petteri Linnanmaa. Terve. Me ollaan skannaamassa täällä luistimia, niin kerro vähän, mitä hyötyä tuosta luistimeskannauksesta on? No luistimeskannauksestahan on se hyötyä, että me saadaan just eikä melkein pelaajan jalkaan se luistin. Just niillä mitoilla on se pituus tai leveystekijä, mikä vaatii tämän skannaamisen. Tai sitten jos on joku erityinen vaatimus sitten, että tarvii jotain vähän spesiaalimpaa jalkaa varten. Meillä on tässä pöydällä True maalivahdin luistimia ja näyttäisi olevan kahta eri maalia, niin kerro vähän luistimista ja niiden eroavaisuuksista. No joo, nyt kun lähdetään teille katsoa luistinta, niin tietysti pitää valita malli. Meillä on kaksi mallia tarjolla maalivahdeille. Meiltä löytyy niin sanottu two-piece-malli, missä on tämä perinteinen teräkotelo ja kenkä, ja sitten meillä on niin sanottu one piece -malli, missä sitten tämä teräkotelo on tehty myöskin sitä hiilikuidusta suoraan integroituna siitä kengästä suoraan alaspäin. Ja isoimmat erot näiden kenkien välillä tietysti on se, että aika flätti pohja tässä one piece -luistimessa, kun two piece -luistimessa kantapää on pikkasen ylempänä, eli tulee pieni pitch ja tämmöinen eteenpäin nojaava asento sieltä automaattisesti. Sen lisäksi sitten One Piece-luistimessa niin voiman tuotto on parempi, koska siinä on tiukempi paketti. Two Piece-luistimessa taas on pientä kiertolöysyyttä versus sitten toi One Piece-malli. Kyllä. Mites terät sitten aina kiinnostaa, että monen millin teriä näihin saa kustomoitua tai tilattua? Me tarjotaan 3 ja 4 milliä. Tällä hetkellä 3-millinen on selkeästi suositumpi vaihtoehto, mutta 4-millistä tarjotaan myöskin saataville. Että One Piece-malli ehkä vähän perinteisemmille vanhan liiton veskareille, niin siellä enemmän on ollut 4 milliä, mutta sitten täällä Two Piece-puolella 3 milliä. All right. Eiköhän me lähdetä sitten skannaamaan vähän jalkoja ja tsekataan, millaiset skrinnarit laitetaan tilaksi. Noin, nyt voit ottaa siitä levoa ja nyt me nähdään, että me ollaan saatu sulta 3D-mallinnos tehtyä sun jalasta. Voidaan pyöritellä ja lihaksiahan sulla ei luonnollisesti hirveästi tuo jalassa. Ei, tämä noppanilkka. No niin Janne, nyt ollaan skannaukset saatu tehtyä, jalasta ollaan saatu se 3D-kuvaus ja nyt pitäisi sitten valita, että millä mallilla meinaat rupeat tuolla maalilla toimimaan. Ja meillähän oli nyt se two piece ja one piece -mallit, mistä pitäisi nyt valita sulle se oma malli. Et mikä sulla fiilis on tällä hetkellä, että kumpi olisi lähempänä sitä sulle sopivampaa mallia? Kyllä tämä on mulle aika selkeä. Kyllä mä pidän itteni edelleen kuitenkin tämmöisenä modernina maalivahtina, niin kyllä mä lähden tuolla two piecellä. Two piece -mallilla? Yep. All right. Ja sitten nyt kun lähdetään sitten two piece -malliin, niin siinähän on vähän mahdollisuuksia niin sanotusti kustomoida sitä vähän itsensä näköiseksi tai erottua vähän massasta. Ja tästä kun mä näytän sulle, niin mitä variaatioita täällä on valita, niin me voidaan valita luistimen nauhakujaa vähän eri väriä. Sitten sulla on mahdollisuus valita sinne esimerkiksi valkoinen kärkikuppi, jos et halua tätä perinteistä mustaa.
erottuu tietysti vähän enemmän massasta. Sen lisäksi on mahdollisuus sitten valita sisävuori, tuommoinen nahkasisavuori tai sitten vähän enemmän nopeammin kuivuma tämmöinen Blackwick sisavuori. Sitten on 5 eri tämmöistä näitä läppiä valittavana siihen luistimeen. Sitten on, jos haluaa lisävahviketta tuonne luistimen kylkeen, niin saa valittua sinne tuommoisen shotblockerin, jos on taipumusta sitten vanhan liiton kenkätorjunnalla ottaa vähän tuohon kylkeen kiekkoon, niin saa sieltä vähän suojaavuutta. Ja sitten viimetteeksi niin on mahdollisuus valita sitten toi proderaus tuohon läppään, ja siihen on mahdollisuus sitten valita joko 3 kirjainta tai 3 numeroa. All right. No. Ihan ensimmäiseksi, niin kyllä me otetaan valkoinen nauhakuja. Valkoinen nauhakuja, eli sun valinta oli nyt tää two-piece. Yes. Ja sitten me varustetaan se tämmöisellä valkoisella nauhakujalla, mikä nyt löytyy tässä tapauksessa tästä meidän pelaajan luistimesta, niin me laitetaan sulle tommonen valkoinen nauhakuja tähän maalivahdin luistimeen. Loistavaa. Siitä tulee vähän semmoista klassista luukkia. Kyllä, kyllä. Ja sisäpintaa mä mietin, niin kyllä mä varmaan ton Klarinan otan. Eli Klarinan vuori, eli tää mikä meillä on tässä malliluistimessa, niin tommonen nahkajohdannainen sisävuori, mikä grippaa vähän paremmin jalkaa sinne sisäpuolelle, kun se kostuu, niin pysyy jalka sitten paremmin vielä siellä omalla paikallaan siellä kengässä. Mitä sä muuten itse olisit suositellut tuota sisälmystä vai onko sulla siihen? No se aika pitkälti varmasti riippuu siitä, että kuinka usein pelaa. Ja jos haluaa niin kun se kangas nopeammin kuivuvan sisävuori, niin on sitten sellaisille, jotka pelaa aktiivisesti. Esimerkiksi liigaveskarit, niin niillä jos haluaa niin kun kuivan kengän, niin tietysti nopeammin kuivuva sisävuori on parempi vaihtoehto. Vitsi, pitäisiköhän mun vielä vaihtaa? Mä mietin, kun mulla on silleen just, että tulee pelattua ja sitten tulee koutsattua ja sitten saattaa olla niinku paritkin, vaikka 3 jää päivässä. Tuo aamujäät ja sitten tuo iltajäät ja sitten vielä saattaa itsekin olla. Niin pitäisikö se sitten ottaa kuitenkin siihen kankaaseen? No se voisi olla silloin, jos haluaa, niin kun, että se olisi mahdollisimman kuiva aina kun kengän jalkaa laittaa, niin se Black Week voisi olla parempi vaihtoehto siinä vaiheessa. No perhana, mennään sillä, vaihdetaan vielä. All right. Black Week. Eli Black Week vaihdetaan sitten sisävuoreksi tässä tapauksessa. Hyvä. Sitten sun pitäisi valita sitten noista läpistä, eli tämä kengän läppä, mikä tulee, niin meillähän on mahdollisuus niin sanotusti vaihtaa läppää, jos jostain syystä ei ensimmäinen valinta osu kohilleen, niin on mahdollisuus tilaa jälkikäteen, että meillä on tarra kiinnitteinen toi läppä täältä kengän edestä, jolloin me saadaan irrotettua läppä kokonaan luistimesta, ja sitä kautta sitten tarvittaessa vaihdettua erilaiseen malliin, että me saadaan se kokonaan tuolta pois ja pystyy laittaa erilaisen mallin sisään. Toi on hyvä, ja kuivuukin luisti ehkä vähän paremmin kuin irrottaa. No se totta kai saadaan ilma kiertää paremmin, mutta siinä on tietysti sitten se vaara, että mitä useammin tuota tarrapintaa irrotetaan ja sinne pääsee likaa, että ottaako se kuinka hyvin kiinni. Aivan. Enää tossa noin. Aivan. Mutta nythän sulla on niinku läppiä valittavana vähän useampaakin erilaista. Tuolta vähän tuommoista niinku ohkasta, jos haluaa kengän mahdollisimman napakaksi siihen jalkaa, niin tuommoinen ohkaisempi versio. Tai sitten maalivahdeille ehkä tämä perinteisempi malli on kuitenkin tätä huopaläppäversiota laittaa sinne sisään. Ja huopaläpästä on sitten mahdollisuus laittaa, että tässä on tämmöinen kovikeosa tässä keskellä, mikä auttaa jonkun verran nauhapainetta vastaan ja tuo pikkasen sitten suojaavuutta, jos sinne joku isku sattuisi tulemaan, mutta yleensähän siinä patja edessä on. Kyllä. Niin periaatteessa niin kun tuossa on ne niin kun sillä lailla, että ihan tuonne niin kun kovimpiin vahvikkeisiin varmaan tuskin tarvii mennä, mikä on ehkä enemmän pelaajapuolelle. Joo. Mutta niin kun huopaläpät on yleisempiä veskareille kuin sitten taas ehkä tämä ohkainen läppä, mikä on sitten pelaajapuolella se suhteellisen suosittu malli. Onko muuten tuo läpällä korkeudella ero, että kuinka ylös se tulee tuonne sääreen? No se
on mahdollisuus säätää sitten nimenomaan myöskin tämän tarran kautta. On mahdollisuus tilata niin kuin vähän pidempää läppää, jos haluaa korkeampaa, mutta sitten tavallaan pelaajalla on se kustomointimahdollisuus liikuttaa ja kiinnittää siihen tarraa sitten, että jos haluaa sen korkeammalle tai haluaa matalammalle, niin pelaaja pystyy sitä itse vähän säätelemään. Ja jos se viedään alemmas, niin se totta kai peittää tuolta varpaiden päältä ja tekee vähän ahtaammaksi sen kengän sieltä etuosasta, jos sen haluaa niin kuin napakammaksi. Ja jos kaipaa sitten vähän väljyyttä, niin sitä voidaan lähteä nostaa, jolla me saadaan sitten myöskin varpaille vähän enemmän tilaa. Kyllä. Eli jos tulee sinne konkariläppä fiilis, niin sitten vaan nostaa vähän ylemmäs. No sitten joo, tiettyyn pisteeseen saakka pystyä nostamaan, mutta jos oikeasti haluaa konkariläpillä vetää, niin sitten kannattaa valmiiksi tilaa jo pykälää isompi koko sitten siitä läpästä. Tiedätkö, mä lähden noin standardeilla. Standardiläpällä, eli tämä perushuopaläppä, sitten laitetaan siihen sulle kiinni. Hyvä. Ja tarvitko niin sanottua shotblockeria tuonne kylkiin, eli sitä lisävahviketta? Ei laita. Ei tarvii. Otetaan kaikki painon pois, niin liitää. Liitää, eli kevyttä haetaan, kevyttä haetaan. Sitten olisi se viimeinen valinta, eli toi proderaus tuonne läppää, eli sulle tulee tänne näin sitten joko kolme kirjainta tai kolme numeroa. Eli nyt sun pitäisi sitten niinku pystyä vähän sen niinku miettimään, että laitatko pelinumeroa vai jotain tekstiä sinne. Kyllä mä luulen, että me lähdetään ihan ihan nimi, etunime ja sukunimen kirjaimen. Pistää J ja L. J ja L, semmoinen perinteinen valinta. Kyllä. Alright. Eli nyt kun valinnat on tehty, niin käydään nopea kertaus, mitä tultiin valittua tähän luistimeen, jotta on niin kuin speksit sit varmasti kummallekin selvät. Eli sun valinta oli nyt tämä meidän two-piece luistin, mihin sitten otettiin valkoinen nauhakuja, perinteinen läppä tänne etupuolelle, Blackwick sisävuori, nopeammin kuivuma vaihtoehto sinne, ja sitten tuli läppään proderaukseksi JL, etukirjaimet etu- ja sukunimestä. Ja sitten sen lisäksi vielä viimeinen valinta, 3 vai 4 millin terä. Otetaan ohuempi, eli 3 millin terä. 3 millin terä. Loistava homma. Eli nyt meillä on koko luisti valittu. Mulla on, Petsku, vielä yksi kysymys. Onko nämä hyvät? Nämä on parhaat. Ai, nyt on uutta putkea, uutta herkkuu tulossa. Kiitos paljon vielä Petskulle. Mut mua vähän kiinnostelee tää boksi. Mitä täällä? Nyt Janne, otetaan ihan rauhallisesti, että vaikka ollaan vähän niinku pikkulapsi karkkikaupassa, niin me ollaan nyt keskusteltu custom luistimista oikeastaan koko ajan, ja custom luistin on se, mitä me tarjotaan maalivahdeille täällä tällä hetkellä, mutta ollaan tuomassa sitten kesällä kaupan hyllyyn vähän luistinmallia, ja tää on niin sanotusti top secret vielä tällä hetkellä. No nyt mua kiinnostaa vielä enemmän. Eiks me voitais ihan pientä sneak peekkiä ottaa? Ihan vaan meidän kesken. Ihan vaan meidän kesken. Tätähän ei hirveen moni ihminen katso tätä teidän ohjelmaa, niin mä voin ihan nopeasti vilauttaa sulle. Oho, on muuten makeet. Huikeet. Näitä odotellessa.